surullinen tarina erään naisen rakkaudesta, joka alkoi kiehtovana, kevyenä, leikittelevänä, mutta... Ei, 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 tällaisia tapoja, kun sinä olet vankilassa oppinut. Sinä et ole mikään tapoinen arvostelija. Olet itse pahempi kuin pahin notka siellä. Hillittömät intohimot tulivat. Ne merkitsivät sokeata harhaa, polttavaa pyydettä, joita järki ei enää ohjannut. Ihmiskohtalot olivat suuren tuntemattoman valinkauhassa. Se merkitsi eräille onnettomuutta. Eräille onnea kärsimysten jälkeen. Onnea, jonka mustasukkaisuus sumensi. Älä kiusaa minua! Tano pois teiltä! Ulos sieltä talosta ja äkki! Lauri, anna minun selitä! Etkä selitä! Jos olen sen arvoinen, kuin mistä minua syytät. On parasta, että minäkin lähden. Rakastajasiko perään? Elämä on sellaista. Hirmaisevan kevyesti voit tavoittaa onnesi. Leikit, sillä olet rohkea, kaunis, intohimoinen, kunnes jonakin päivänä löydät itsesi ehkä näiden seinien sisällä. Kysyt, mitä sinulle tapahtuu siellä? Mihin olet joutunut? Kärsimystä, kurjuutta, raakuutta kuin kaikki. Ja vapaus. Ihana, kaipaamasi vapaus. Mitä se on? Lapsen suuret kirkkaat silmät oven raossa. Katse inhimillisen salaperäisyyden verhontaa. Ja jälleen täällä kaikki nämä ihmiset, temmattuina keskuudesta. Päiviä täynnä tuntematonta tuskaa, kärsimystä, kaivautta. Loputon. No, riisutetaan. Ei se tahro. Se tulee häpeälästä. Riisuksemme se väkis. Etkö voi kertoa, missä olet ollut? Hyvä Jumala. Mä tulen hulluksi. Tämä kaikki. Tarina, joka alkoi rakkaudesta. Se toi mukanaan mustasukkaisuutta, intohimoa ja kärsimystä.